No niin, se olisi näkkäri täällä ja nyt pelaamme Search Simulatoria ja telefon. Shut the fuck up! Get the hell out of here. Thank you. Ja mennään kidney transplanttiin. Noin. Käännät. Ja aloitamme. Poistamme rievun. Väärät näppäimet. Ja heti alkuun. Ei tiedän. Luita ei tarvitse poistaa, mutta en ole siis ennen päässyt tätä. No. Tulisitko tätä kidney transplanttia läpi, mutta tämä luu on se luu, jonka minä aina otan pois, koska en saa maksaa enemmän pitäisi saa, noin. Sitten tuosta noin vaan. Mennä pois. Tarvitsemme scattle. Ja kääntäisi täällä oikeaan asentoon. Ensimmäinen. Toinen. Ei. Meillä on 4 millilitraa sekunnissa tuo vuorottaminen. Lasketaan tämä tuohon. Ja vedetään tämä ensimmäinen suoliputki. Get the hell out of here. Pois. Sitten seuraaviin. Eiku ei niin, tähän tarvittiin vielä tätä. Päässä oli hyvin kädessä äsken. Ei, älä valu sinne. Sä olit hyvä skatulla. No niin. Siihen. Ja. Sinä pois. Get the hell out of here. Sinä myös. Sinä myös. Ja tuo. Pois. Jos se voisi onnistua. Tulisitko nyt? No. Häistä paska sitten. Oikeasti. Tule pois! Tule nyt pois sieltä. Kumminkin jossain vaiheessa tulet. No hei, missä meidän pora sitten on? Oli sun siellä. En mikään, että tuo laaseri ruppee heilumaan ja... Oho, vakas. Noniin, riittääkö se? Saitaisinko me tämä punainen jutska täältä pois? Nähtävästi ei. Saataisin siitä kiinni edes. Sen olisi voinut tehdä silleen senkin, että näitä luita ei olisi vedetty, mutta... Se on jo niin lähellä. Irtoa. Täydellistä. Yes. Noin. Sitten skatu.
Where's our scuttle? You get the hell out of here. Get the hell out of here. Okay. No ei sitten. No ja. Noin. Täydellistä. Ei. Etkä se nyt vaan jäänyt juumiin sinne. Mut siitäpäs tuli hyvä ote. Mitenkä tää toimii? Eka irti. Ja toka irti. Tulee vähän kiire. Saisinko minä otteen sitä? Eikä se nyt takaisin paikoille. Äkkiä skatu! Ai! Tule! Tuletko? Noisipä hyvin kädessä. Sinne! Noin. Käsi hyvään asentoon. Jos se ei nyt ole. Ei nyt tulee kiire. Eipä tulekaan kauhean, en tiedä. Tää käsi on niin huonossa asennossa. Tule nyt jo pois. Kiitos. No. Otetaan apuväline. Mikä myös kato. Tulee nyt ihme veitsi tähän. Oho. Oho. Siinä tapahtui jo. Oho. Keskaria näyttää näin sitten. Terveisiä Skatulolta. Takaisin menit sitten paikoilles. Nyt on kova kiire. Kuullaanko me? Ei. Onko tää mahdollista? Ensimmäistä kertaa näkkäri pelaa historiassa. Kidney transplant. Ei, ne ei mennyt oikealle paikalle. Ei voi olla totta. Sitä vihreää. Ei, mitä me tehdään? Ei! Tulee kiire! Ei! Yes! Arvosaaks tuli D. Munuaisella vai ilman? Yes! Leikkaus on onnistunut. Emme tarvitse mitään kontrolleja.
Tulkaa pois. Tulkaa pois. No mutta ei siinä mitään. Tää video taisi olla tässä. Ensi videossa, tai siis ensi episodissa tätä on tämä brain transplant. Tää meni ihan 33 minuuttia. Shut the fuck up! Man. Oh, you stole my clock phone. Get it out of here. Thank you. Taikin tää video tässä ensi episodissa on sitten toi brain transplant. Eli aivoleikkaus ja... Eikä se ollut siinä. Soviko heart transplanttia ei tullut videolle, mutta joo. Se on moro.